Hyvää torstaista leikinvarjolla iltaa. Kadulla välillä ihmiset pysäyttelee ja kysyy, että mites toi, kun heidän laajakuva TV:ssä ja digisovittimessa on jotakin, että muuttaako se jotenkin kuvaa ja näkymää. Ja mä voin kertoa, että kyllä se vähän muuttaa. Mäkin on oikeasti, mulla on pitkä musta semmoinen rastatukka ja mä oon hoikka, urheilullinen, atleettinen, jopa älykäs, mutta se ei välity sinne vaan, että ottakaa kodinkonehuoltoon yhteyksiä, jos siltä tuntuu. Mutta täällä on mielenkiintoinen katras. Katsokaapas tätä porukkaa. Tervetuloa, Elina Salovaara. Kiitos. No niin. Mitä? Mites viime ajat on mennyt? Ootko ehtinyt näyttelemään vai onko lastenhoitohommissa vai? No se menee siinä kompromississa, eli Cyrano de Bergeracia vedellään tuolla Tampereen teatterilla. Ja joo. Välillä sitten mennään 3-vuotiaan perässä eräänlaista leikkiä. Siinä sitä onkin hommaa. Sitä kannattaa varoa, että kukaan ei ole varoittanut varmaan sinua, että voisi tehdä liikenneohjelmia, missä varoitettaisiin, että varokaa. Varokaa vaaraa. Niin. Salovaaraa. Niin, semmoinen jotenkin välähti. Hei, kysytään tänään jokaiselta vuorotelle. Aloita sinä, mitkä voisi olla 3 sanaa, joita sä et haluaisi ikinä kuulla? Mitä tulisi ekana mieleen? Esimerkiksi tervetuloa ohjelmaamme. Äiti, lävistykseni mätänee. Kieltämättä. Ei tota ihan ekana haluaisi kuulla. Äiti, lävistykseni mätänee. Okei, tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa myös Panu Rajala. Kiitos. Tuleeko sulle mieleen äkkiseltään jotakin 3 sanaa, mitä et haluaisi ikinä kuulla? Ne varmaan liittyy kotielämään ja tekemättömiin ainaisiin asioihin. Ehkä etkä voisi vihdoinkin. Niin just, toi on aika yleinen. Etkä voisi vihdoinkin. Joo. Selvä. Tervetuloa. Kysytään ekaksi. Mitkä 3 sanaa sä heittäisit? No mulla kävi tuossa äsken mielessä, että olet väärässä studiossa, mutta voisi olla niinkin, että pankkitilisi on miinuksella. Niin, no tietämättä, sehän on aika paha. Siis Riika Rasilainen, tervetuloa. Kiitos. Mitäs sun maailmaan kuuluu? Kaamosta? Kaamosta. Joo. Hoitovapaalta, palailua pikkuhiljaa ja just. Ihan no niin. Hyvä. Tänään meille se kaikille selviää teidän sielujen salat. Tervetuloa myöskin Vesku Loiri. Sä oot Junnua levyttänyt. Mä oon Junnua levyttänyt ja se on osoittautunut hyvin mielenkiintoiseksi. Joo. Ihanaksi työksi. No varmasti. Mä voin riemastuttaa katsoa jo tässä kohtaa, että me kuullaan niitä 2 kappaletta tänään. Vesku meets Junnu. Mitä 3 sanaa et haluais ikinä kuulla? Sinua ei rakasteta. Aika hyvä taiteilija. Sinua ei rakasteta. Toi on kyllä totta. Joo. Jaha. Nyt sitten tämä kepeä ilmapiiri saa luvan tästä niin kuin poistua. Nyt alkaa jäätävä tulinen kilpailu, totinen taisto. Ei vaan. Elina alkaa kuunnella musiikkia ja muut kertovat jotakin. Ensimmäiseksi Panu aloittaa pieni onnen hetki. Mikä sellainen voisi olla? Jos se olisi, siis täytyy olla pieni, no, ei suuri. No voi olla suurikin. No pieni onnenhetki voisi olla vaikka sellainen lämmin juusto voileipä ja lasi punaviin ja kovan työpäivän jälkeen. Just, eli sitten voisi olla set suuri ja lasi punaviin. Esimerkiksi. Joo. Selvä. Riikka. No kyllä ehkä mun onnenhetket monesti liittyy joko perheeseen tai eläimiin tai tähän ihan tämmöiseen tavalliseen elämään, mutta todella ihania onnenhetkiä on kokenut hevosen selässä keskellä metsää. Mm-hmm. Katoppas. Vesku. No tuota, isänpäivää ennen mun 7-vuotias Sampo-poika, niin ukko ja Sampo oli mun luoreni käymässä. Ja Sampo sanoi mulle, että mä rakastaisin sua, vaikka sulla olisi 3-kulmanen pää. Aika hieno. Aika hieno. Siinä ei enää sit paljon ehtoja asetella. Se on aika hienoa. Aika hienoa. Jaaha, Elina. Saanko sinua sanoa Elluks? No mieluummin Ellaksi. Ella? Joo. Okei. Ella, kuka 3 sanoi, kun kysyttiin pientä onnen hetkeä? Hän määritteli, että se voisi olla lasillinen viiniä ja hyvä voileipäisi. Kuulostaa ihan hyvältä. Se olisi varmaan ihan kaikille. Luulen, että Panulla se voisi liittyä se onnen hetki johonkin sen kahvin jauhatuksen jälkeisiin hetkiin. Mä arvaan vaikka, että Vesku. Eikö se olisi ollut Panu nimenomaan? Panu nimenomaan. Joo.
Veskulla oli hieno. Hänen poikansa ilmoitti, että hän rakastaisi isänsä, vaikka sillä olisi kolmiomuotoinen pää. Musta se on hieno. On se näin kulmikkaalle ihmiselle kiva kuulla. Joo, joo, joo. Sanoisi, että sulla on ihana hypotenuusa. Joo. Okei, sitten Panu menee musiikin kuunteluun. Ja muut kertovat, milloin sinua on viimeksi haukuttu. Riika aloittaa. Siitä ei kovin kauan ole viikon verran aikaa, kun ystäväni kutsui minua lumpahtavaksi. Lumpahtava? Kyllä, mutta se oli oikeastaan aika vanha juttu, mutta se tuli vaan esiin nyt jostain syystä. Kyllä. Sä et halua kertoa, miksi näin en. Mutta kerro silti. Lumpahtava. Joo, toisaalta kohteliaisuus, kun miettii, niin ei sekään kuulostaisi hyvältä, jos joku sanoi sulle, että sä et ole yhtään lumpahtava. Aivan. Niin heti alkaisi epäilemään, mikä tossa ei, on takana. Ei ole kiva. Selvä. Vesku, milloin sua on haukuttu? No viikko sitten mun entisen vaimon koira oli kylässä ja se haukkui koko yö. Okei. Selvä. Entäs Ella? No, mun täytyy myöntää, että se on kyllä lapsen ihailu ja palvonta on kritiikitöntä, mutta mä saan nykyään kyllä hirveästi ohjeita leikkimiseen. Siis on näin ja ei näin ja äiti et sä osaa ja olet väärässä. Niin, mun täytyy sanoa, että meidän pikku Rosina on mua varmaan viimeksi haukkunut. Mutta ei noin leikitty. Niin, ihan väärin leikitty. All right. Jaha, kysymys kuuluu, että koska, milloin sinua on viimeksi haukuttu? Kuka kolmesta vastasi, että viikko sitten ja koira ja haukku koko yön? Vai viikko sitten? Jaa, esiintyvää taiteilijaa haukutaan kyllä aika usein, mutta tässä ei ole edes siitä kysymys. Mä veikkaisin, että koira-ihmisiä joukossa voisi olla Riika. Eikö se ole? Oikeille jäljille ekaksi lähdit. Vesku se oli. Joo. Koirat ei yleensä hauku mua. Mä voin kysyä, että olisiko sua helpottanut, jos mä olisin vastannut tai kysynyt samalla tavalla, kun Vesku sanoi, että ex-vaimon koira. Olisitko sä sit arvannut? Se olisi ollut lähempänä. Joo, okei. Selvä. Ja sitten Riika alkaa kerätä pistepottia. Ja joku joulupyhiin liittyvä tapa tai perinne tai juttu, mikä on ihan must. No mulla on se, että kun muut nukkuu, niin päästä varastamaan kinkkua. Yöllä. Oi. Siitä ei pidot parane. Ei, ja sinappia siihen. No. Oi, syödä salaa. Niin just, se on kyllä. Se on hieno. Elo. Joulupyhi, jos ei sitä aatto unohdettaisi, niin nyt on tullut ihan uutena tuolla Lempäälässä, kun asutaan, niin tämä hevosajelu, mutta sitä on kokeiltu nyt vasta kerran, mutta siitä on tulossa perinne. Mutta sitten on tällainen, mulla on vanhojen lukiokavereiden kanssa sekä oman luokka- että rinnakkaisluokkalaisten kanssa pyritään tapaamaan Tapanin päivät Tapanin tansseissa, joka vuosi aina ketä kynnelle kykenee ja ketä on Vaasan maisemissa, mistä lähdetty ollaan. Selvä. Panu. Mä lueskelin jotain kauan säästelemääni hyvää kirjaa ja leikkaan ohuita siivuja kinkusta ja näppäilen sahtia, johon mä sekoitan pikkusen viskiä. Oi. Se on mun spesiaali. Just. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Jaha. Ja ruotsinkielinen osuus jaha. Nyt on molemmat kielet käytetty. Kuka kolmesta kertoo joulunvietto tavaksi, että syventyy hyvään kirjaan? Pikkusia siivuja yhtä lailla kinkusta kuin sahdista, jossa on vielä seassa pikkusen viskiä. Sahtia ja viskiä vähän seassa. Joo. Kinkkua ja kirjaa. Kirja kyllä sopii varmaan kaikille. Kuka mahtaisi viskiä ja sahtia nauttia niin kuin yhdessä? Minäpäs valitsen Panun. No niin, oiko helppo? Ehkä. Jankoliaiseen aina vaan Panulle. Joo. Kyllä. 4 pistettä tuli siitä. Kyllä mä jotenkin olisin nähnyt, että Elinakin pistää sahdin sekaan viskiä. Tämä kuulosti. Näitkö sen, mikä valui multa tältä? Joo. Sun pitää kokeilla heti. Sekoitatko sitä, Panu? No ihan pikkusen. Ei se tarvitse oikeastaan. Kaksi viljapohjasta sekoittuu luontavasti itsekseen. Joo. Täytyy kokeilla. Mielenkiintoista. Testattava tänään. Joo, kokeilla. Joo, kyllä. Onko tuo ihan taatalta lähtöisin nämä perinteet jo vai mistä? No nyt olet oikealla jäljillä. Se on semmoinen Sillanpää special myöskin. Se on kuvattuna Sillanpää varhaistuotannossa tämmöinen kyllä. Hieno yhdistelmä. Niin mä muistelin ja sitten mä ajattelin sitä Riikallekin suositella. Joo, kyllä. Okei, sitten Vesku menee musiikin kuunteluun. Onko teillä jotakin erityistaitoja?
Miten Elina? No joo, mä aina tapaan kirjoittaa, kun näyttelijöiltä aina kysytään tämmöiset, onko joku erityistaito. Lähinnä varmaan tarkoitetaan jotain stunttemppuja tai miekkailua, niin mä aina laitan siihen, että oksentaminen. Oho. Ja suluissa ei anoreksia, katso kuvaa. Koska se on oikeasti mun taito. Mä oon kyllä käyttänytkin parisutus. Esimerkiksi yhdessä lyhärissä mä oksensin sillä tavalla semmoisen lasin läpi ja söin tiettyjä aineita, että se näytti oikein hyvältä. Ja eli ilman käsiä siis, ihan vatsalihaksella. Sä pystyt saamaan sen niin kuin aikaiseksi. Joo. Et näyttäis. No, oletteko te varmoja, että no jos ei, sitten kuitenkin. Ei se kauan mene. Aika mielenkiintoinen. Kyllä panukin tohon pystyy, mutta se vaatii 10 litraa sahtia ja litra viskiä. Ei, vähempikin riittää. Mutta mitäs sulla olisi erikoistaitoja? No mä saan kuulemma sitoa loistavan saunavihdan, mutta se on niin yleinen taito, että mä vastaan mieluummin, että mulla on erityinen lahjakkuus nukahtaa kuin Napoleon minuutiksi, 5 minuutiksi ja herätä haluamallani. Haluamassani paikassa. myöskin ajalla. Ihan totta. Se on erityislahjakkuus. Et sä pystyt nopea ohjelmoimaan. Nukahdus, joo, kyllä. Ja pystyt myöskin ohjelmoimaan, kuinka pitkään sä nukut. Miltei tässä voi väliajalla kohta nukahtaa, joo. Aika mielenkiintoista. Ja keskittyä sen jälkeen uudestaan. Just. No en mä ihmettele, että Napoleon ei pärjännyt siellä Venäjällä sitten oikein. Hän keräsi energiaa. Riika. No tää on kyllä aika vaikea kysymys. Tuntuu, että ei ole mitään erityistaitoja, mutta mun tarvii kaivaa sellainen vanha juttu nyt tuolta. Parikymppisenä mä oon kouluttanut kuuron koiran tottelevaisuuskokeisiin ihan tuonne voittajaluokkaan asti ja se on ehkä semmoinen. Kuuron koira. Miten siihen? Katsekontaktilla, käsimerkeillä? Käsimerkeillä. Just. Aika hieno, aika hieno. Nonni. Jaha. Mahtavat bosat. Aika mahtipontista, eikö se ole? On. Kyllä. Okei, kysymys kuuluu. Kysyttiin erityistaitoja. Arvaa, kuka kolmesta ilmoitti, että hän pystyy oksentamaan, koska hän tahtoo, ilman työtämättä sormia kurkkuun eikä mitään, vaan saa sen ihan vatsalihaksella aikaiseksi. Kyllä, se on Elina. No sehän se. Palleen tekniikka. Eikö ne jakaa semmoista yrjöpalkintoa? Oletko saanut sitä ihan? Se olisi kyllä. Se on Jatsliiton. Niin. Mikä sulla olisi eri? Sulla on taitoja niin paljon, mutta onko joku spesiaali, mitä Suomen kansa ei tietäisi? Mä saan soittaa lusikoilla. Ihan totta. Mitä vaan. Nimittäin meidän taustatoimittaja Reijo Salminen tiesi tämän taidon. Hän tiesi tämän taidon. Onneksi sä nimesit just sen. Annapa tulla. Kävisikö pahin ensimmäinen inventio? Joo. Yes! Kyllä. On siellä vähän epäpuhtautta siellä täällä, mutta Kyllä me pestiin näin. Kyllä se tunnisti helposti. Joo. Sehän oli toi Loving Spoonfulin biisi. Joo. Okei, aika hieno. Selvä. Ja sitten Elinalla alkaa musiikit soida. Ja Panu aloittaa, kertokaa, minkä ötökän tai syöpäläisen osaat tunnistettavasti piirtää? Mikä nyt olisi helppo? Niitä näkee nykyään niin harvoin, mutta ehkä vanhoista elokuvista voisi russakan tunnistaa, jos voi piirtää. Just, okei. Okay. Eihän tule heti mieleen, että tämmöistäkin kysytään. No ei. Kyllä. Riika. Menee varmaan tuonne punkkiosastolle, kun on joutunut koirilta ja kissoilta niitä välillä aina napsiin. Niin aivan. Se on tuttu. Jos sä piirtäisit, niin olisiko se siinä vaiheessa, kun se takertuu sellainen pieni väkäleukan, jota edes näe, vai sitten se on oikein paisunut sellainen? Helpompi tämmöisenä paisuneena versio. Okei. Vesku. Perseen nuolia. Mikä se ötökkä se on? Se on ötökkä. On semmoinen? On. Niin silloin tällä aina. Meillä oli koulussa semmoinen kaveri, kun puhuttiin luteista ja näistä, ja tietenkään kenenkään kotona ei sitten tietenkään niitä ollut. Ja siihen aikaan ei enää oikeastaan ollutkaan 50-luvulla. Just. Niin opettaja sanoi, että niitähän ei enää ole, niin se poika viittasi, että meillä on vaikka kuinka paljon. Ylpeänä. On se jotenkin. Se oli perseen nuolentaa myöskin niin opettaja. Mä just ajattelin, kun mäkin yritän olla tässä mielinkielinen, 1-2 häitä perseen nuolia. En mä sua tarkoita. Joo, okei. Okay. Mielenkiintoinen.
Ootko sä tullut ikinä ajatelleeksi, jos pitäisi piirtää joku etökkä tai tämmöinen syöpäläinen, niin minkä sä osaisit piirtää? No, onneksi en mitään. Ihan totta. Ja no, oman hyvinvointini elämäni kannalta. Ihan tyytyväinen, että en osaa mitään. Tarvaas kuka kolmesta ilmoitti, että osaisit piirtää ihan niin kuin sellainen, että kaikki tunnistaa heti, että tossahan on etökkä nimeltä perseen nuolia. Jaa. Ja piirtääkin se. Niin, piirtäis kuulemma, joo, ja kyllä, kyllä. No että, no olisikohan sellaisia joka ikinen jossain elämässä vaiheessa tavannut, mutta... Niin säkin on näyttämällä, kun se on se Cyrano de Bergerac. Aivan. Oi että, mitä mä nyt sanoisin? Mä olisikohan Riika? Vaipa sano vaikka Riika. Vois se varmaan ollakin, mutta hän olisi punkin piirtänyt. Kyllä se mut vesku sitten. Mutta et sä voit varmasti, joo, kyllä. Okei. Voi ei. No, ei vielä pistetili auennut, mutta nyt Panu voi kokeilla pistetilin aukaisua. Ja muut kertovat, Riika aloittaa uusi asia, jonka olette oppinut. Mikä tulisi ensimmäisenä mieleen? Ihan uutukainen asia. Mä oon tässä viime aikoina paneutunut tuohon saksan kieleen ja saksan kielen kielioppiasioita useampiakin tässä. Wirklich? Kyllä. No. Jawohl. Jawohl, Herr Kanzler. Vesku. Mä oon mulla jäi niin pahasti koulu kesken pojatalon takia, että nyt tyttäreni opiskelee ja mä oon alkanut opetella yhtälöiden tekemistä. Se on, yhtälöiden. Joo, se on nasta. Hieno, hieno. Eli? No mä kuuntelin ihan just tässä lähipäivinä yhtä keskusteluohjelmaa, jossa oli prostituoituja kertomassa omasta elämästään ja kuuntelin siinä sitten heidän kanttiaan, kun he eivät olleet ollenkaan sitä mieltä, että myyvät itseään vaan palveluja, eivätkä ole hyväksi käytettyjä, vaan käyttävät itse hyväksi saadakseen rahaa. No minä kiinnostaa, mitä sinä olet oppinut nyt siihen. Mä opin heidän siis näkökantaansa ja näkökulmaa siihen vaan. Tietysti kaikilla ei ole sillä tavalla koko maailmassa tässä ammatissa. Ei ole niin hyvin asiat, voi itse säädellä sitä puolta, mutta nyt näistä nimenomaisista. Sä opit ymmärtää. Niin, mä opin vähän ymmärtääkin jopa. Okei. Mielenkiintoista. Nyt onkin kiperää. Mitähän tuolta Panulta kysyttäisiin? Tämä on nyt niin. Mutta kuka kolmesta ilmoitti taidoksi, jonka on ihan viime aikoina oppinut tai niin kuin viimeiseksi oppinut saksan kielen? Jaa. Mä luulen, että Vesku osaa jo kaikkea. Hän on varmaan samaa mieltä kuin Haavikko, että en halua oppia mitään, mitä en jo osaa. Jolloin se on jompikumpi näistä daameista, ja jos tuo Elina olisi innostunut opiskelemaan tuossa. Toinen daameista, joo. Ketä sä olisit vastannut, tai kenet olisit nimennyt, jos mä olisin kysynyt, kuka kolmesta ilmoitti, että on viime aikoina oppinut ymmärtämään prostituoituja? Kenet olisit nimennyt? Vesku tuntee ne varmasti vanhastaan, niin se on myös Elina, joo. Joo. Elina, joo, Elina. Kyllä, joo, aivan, joo. Oppinut ymmärrä, no, myös näkökulmaa vaan. Okei. Joo. Ja sitten jatkuu homma. Riikalla lähtee musiikit soimaan. Vesku aloittaa kuuluisin henkilö, jonka olet tavannut. Kuka tulisi ensimmäisenä mieleen? Ja no kyllä se oli Espanjassa golfkentällä Sean Connery. Aha. Ja siinä itse asiassa me tehtiin turhapuroa ja tuli kavereittensa kanssa siihen viereen ja katteli sitä ja... Sulla oli Uunon kamat päällä. Mulla oli Uunon kamat päällä ja sitten siinä kameraa viriteltiin ja sanoi, että oot sä tekemässä elokuvaa. Mä sanoin, miltä se näyttää. Sitten mä lähtin pois, mä tajusin, että on Sean Connery. Niin, aika. Ei kehdattu juosta perään. Voi hitsi. Hyvin ystävällisesti. Ette saanut häntä Rainaan mukaan? Ei saatu. Joo. Aika hieno. Eikö se ole? Minä olen puro. Turha puro. Joo. Hieno. Eli... Mä luulen, että se on maailmankuulu taikuri David Copperfield. Koppelopelto. Las Vegasissa oli mukana, kun mieheni Pertti oli sitä siellä haastattelemassa. Just. Selvä. Nähtiin show ja käsipäivää ja vähän juteltiinkin. Joo. Tarkistit heti, että lompakot ei ole kadonnut mitään. Joo, mä pidin kiinni kaikesta. Just. Hyvä. Panu. No mä muistan, kun urheiluhulluna pienenä poikana marssin Mikonkadun asusteliikkeeseen ja pyysin Paavo Nurmelta nimikirjoitusta.
Hän oli hyvin vähäpuheinen, tylynnäköinen herrasmies, mutta kirjoitti kyllä. Tiukkasi vain, että mihin aiotte käyttää sitä. Kysykö näin? Kyllä. Okei, hyvä. Jaha, kuka kolmesta nimesi kuuluisimmaksi henkilöksi, jonka on tavannut Paavo Nurmen? Tuota. Ella Tuskin on tavannut. Mä en sano mitään. Tai sanoin jo. Nyt heitän tästä ihan lonkalta, että Vesku. Tonne meni. Vano. Vesko on urheilullisempi, sä päättelit mutta siitä tietysti. Kyllä mä oon Panu myöskin Paavo Nurmen nimikirjoituksen saanut. Mulla oli Satopekki ja... Mulla on tasossa. Mä olin melkein niin kuin oikeasti. Niin, mutta hän ei nimennyt sitä, hän nimensi Connerin. Joo. Onko Conneri muka kuuluisempi kuin Nurmi? Ei. No ei. Miltä kantilta katsoi? Mutta jotain piti vastata. Aivan ihan meidän. Joo. Se on hyvä se Nurmen leffa, Juokset vain kahdesti. Sä teet elokuvan seuraavaksi. Se voisi olla muuten, joo. Nurmi. Ja Veskulle musiikkia. Peruskysymyksiä. Elina aloittaa. Lempibiisi. Voi, maailma on täynnä ihania biisejä. Niin, mahdotonta yhtä kyllä sanoa. Se on mahdotonta. Sano 2300 laulua. Niin se... Ällättävää valita joku lempi, mutta mä kyllä tässä vaiheessa sanoisin sitten Konsta Jylhä ja Vaiennut viulu. Yeah. No, eipä huono valinta. Se on ihana. Pan. Minä. Mä en voi sanoa mitään Katrin biisiä, se olisi vähän latteita, mutta jos mä sanon jonkun muun, niin siitä tulee taas muistutus kotona. Kotona sanomista. Joten joku perinnekappale, joku Reipas Polkka, sanotaan vaikka Hali tuli jallaa, jonka Huutenäni trio esitti aikanaan ja Pertsa Reponen reippaasti. Se on muuten upea, joo. Joo. Ja Riika? No, tähän nyt varmaan vaikuttaa vähän, mitä viime aikoina on kuunnellut, että tuli nyt mieleen Toton Won't Hold You Back. Just. Toton toi voisi arvata, hän on ravimiehiä nimittäin Vesku. Katotaas. Sunhan repertuaari Vesku on kans kuulunut pitkään laulun nimeltä Vaiennut viulu, eikö se ole? Joo, kyllä. Arvaas kuka kolmesta nimessä sen ihan suosikkilaulukseen. Ei kyllä puhuttu, että pitäisi olla sun esittämänä, mutta yleisesti ottaen. Kuka kolmesta sanoi näin? Riikka. Elina. Näin. Okei, ja tilanne on niin, että Elina ja Panu 0, Riika ja Vesku 4, mutta kaikki on mahdollista. Lähes kaikki ötökät tullaan tässä ohjelmassa vielä piirtämään ohjelman loppupuolella. Sitä ennen me saamme kuulla Vesku Loirio ja hienoa Junnu Vainion tuotantoja. Vanhoja poikia viiksekkäitä. Vesku, ole hyvä. Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestori Miikkulainen. Huuli harppuaan soittaa ja norppa nousee pinnalle pärskähtäen. Aallon alla se sunnisti soittajan luo, sille tuttua tutumpi on sävel tuo. Laulu kertoo näin, mitä on, yksin kun jää, hyvin hylje sen ymmärtää. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia, viiksekkäitä, mies sekä hylje, kumpikin on. Saimaan saaressa pikkuinen torppa, sinne elämän toveri tahtonut ei. Yksin Nestori jäi, kuten norppa, myös sen kumppanin kohtalo vei. Suuri Saimaa, mut sata on hylkeitä vaan, oota jäljellä ei, eikä ainuttakaan. Soittelee Miikkulainen
yksi ymmärtää taipuuksen. Tanssittu koskaan ei Nestori näitä, maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia, viiksekkäitä, mies sekä hylje, kumpikin saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestori Miikkulainen. Lepokivellä iäkäs norppa katsoo ystävään ymmärtäen. Suuri Saimaa, mut naista sen rannoilta vaan ei näin tuuliseen saareen saasittu maan. Muten norpan on määrä myös Miikkulaisen olla sukunsa viimeinen. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia, viiksekkäitä, mies sekä hylje, kumpikin oho. On se niin hienoa tavaraa toi Junnu, ja oli ihan oikein, että sä vihdoinkin levytit levyllisen sitä, se on kyllä. Tehänpäs niin, että kerran vielä pienet aplodit, on se kyllä sen väärin. Vesku Loiri, kyllä. Jaha, ja sitten jatkuu kiivas taisto. Elina voi avata pistetilin tässä. Mä teen. Sulle tulee kysymys, 4 vastausvaihtoehtoa. Oikeasta 4 pistettä, väärästä -4. Ja voit myös jakaa kysymyksen. Kuka oli Vesku Loirin ensirakkaus? Assi Nortia, Vilma Rudolf, Hertta Kuusinen, Pirkko Mannola. Tähän nyt helppo. Niin ensirakkaus, mutta niin kuin, onko se niin kuin, tolleen, niin kuin, kaukorakkaus vai rakkausrakkaus vai? Pitäisikö mun nyt, kun mulla on toi nolla tilanne ja mä en halua mennä tuonne pakkasen puolelle, ja Panu, sulla on vähän sama tilanne ja sulla voisi olla perspektiiviä, onko? Joo. Jaetaanko tää? Eli Panu vastaa. Veskun ikäluokka huomioon ottaen, niin tää on tietysti kaukorakkaus, ja hän on ihastunut tietysti Hertta Kuusisen seksikkääseen ääneen radiossa. Näinkö luulet? Näin. Ei ollut. Nortian Assi. Ah! Ai! No, Pallari Saamaralla kävi katsomassa vaikka kuinka monta kertaa. Ja... kaunis. Meillä oli kuvia elokuva-aitasta tai mikä lehti se olikaan, oli seinällä. Muuten piti ottaa pois, kun vieraita tuli, koska... Just. Sitten mä tapasin Assiin, kyllä. Kerroitko sille, että... Mä olin maininnut jossain haastattelussa tämän, ja sitten mä tein, oli estraadilla, ja tarvitsin avustajaa johonkin temppuun, ikään kuin temppuun, ja siinä istui 2 kaunista naista eturivillä, ja just. Pyysin heistä sen vanhemman siihen. Kuiskas mulle, että arvas kuka mä oon. Mä sanoin, no ei, mitä aavistusta kanssa. Assi Nortia, jolloin tempo meni pilalle. Heti, los paniikos. Okei, sitten Panulle kysymys. Missä lajissa Elina on kilpailut ulkomailla? Naisvoimistelu, uinti, vakiotanssi, miekkailu. Tän mä haluan ottaa kyllä itselleni. Ja Elina on teatteri-ihminen. Mä uskoisin, että hän on sitä ennen hankkinut kuntoa naisvoimistelussa. Aivan oikein. 4 voittavaa. Sulla oli selvästi varma tieto tästä asiasta. Ei ollut. Harmi, ettei voitu jakaa tätä. Ja, niin, joo. Okei. Okay. Ja sitten, Riika. Kuka Panu Rajala olisi halunnut olla? Cervantes, Paavo Nurmi, F.E. Sillanpää, Soce Simenon. Paavo Nurmihan tässä jo välähti aiemmin. Voisin vaikka ajatella, että jos mennään tuonne hänen kotikulmille, niin F.E. Sillanpää. Sä vastaat? Kyllä. Voi. Nämä oli niin ilmeisiä kaikki kyllä kieltämättä.
Simenon, George Simenon. Loistava kirjailija, kirjoittanut järjettömän määrän kirjoja, mutta lienee ehkä se syy. Kyllä, sitä ilmiömäinen helppo tuotteliaisuus ja suuri maailmanmenestys, se olisi ollut kyllä hauska kokea. Mutta no Mel, en nyt ihan todellakaan, kukaan voinut lukea. Niin. Mutta oli hänellä muutakin menestystä elämässä. Kyllä. Mä ajattelin, että sä viittaat siihen enemmän. No ei, mutta hän oli 10 000 naista, ei se olisi vähän liikaa. Niin, ehkä enemmän kuin kirjoja. Voi olla jo. Okei. Ja sitten jatkuu. Mitä esinettä tai muuta sellaista ilman Riika ei tulisi toimeen? Eli Veskulle siis. Mitä ilman Riika ei tule missään nimessä toimeen? Kampa, huulipuna, irtoripset, korvakorut. Mitä se sun ystäväs sanokaa sulle? Sä oot vähän... Homsa, mikä se oli? Huulipuna. Aivan oikein. Loistavasti. Veski meni johtoon, kirjoittua. Täällä on helpompi kysymyksiä. Joo, siellä paljon. Paljon sulla. Nolla, yli hyvä olla. Se on kyllä perinaisellista. Mä oon pannut merkillä niinku kautta aikojen, että ihan sama mitä muuta maailmassa on tapahtunut, kun jos huulet on punaiset ja kaikki on hyvin. Että korvilla ei nähnyt korvarenkkaista. Okei, näin on. Se oli säkää. Säkähän se oli ilman muuta, joo. Sitten Elinalle taas. Missä lajissa Panu on viimeksi menestynyt? Shakki, jalkapallo, tanssikilpailu, pilkkikisat? Pitäisikö mun yrittää vastata sen takia, että mä saisin nyt ton pistetilanteen paremmaksi? Otan jalkapallo ja tanssikilpailu nyt pois ja sit shakki tai pilkkikisat. Että, olisikohan siellä viimeksi kesä takana? Olisiko se sitten shakki? Mutta sitä voi olla kauankin, kun se on viimeksi. Mä sanon silti, ei itsit, mitähän mä sanon. Sakki voi pentententelikamente, muuten ei tiedä varmaan sen paremmin, mun ei kannata jakaa, vaan mä sanon, että shakki. Jalkapallo! Niin. Ei, mä en kessä olisi -4. Minä sentään kesällä johdatin joukkueeni kirkkaaseen 3-0 voittoon Matti Pitkon joukkueesta. Mä olin maalivahti, pidin nollaa, vaikka vastassa oli eniten ammattilainen Juhani Peltonen. Eli terveisiä Matti Pitkolle ja Peltoselle. Ja, nollassa! Ja Peltoselle. Mä tapasin Peltoselle. Teki mulle semmoisen roikun aikoinaan. Missä te pelasit siellä Lahden? Kyröskosken kentällä. Kyröskosken. Joo, kova matsi olikin. Joo. Okei, ennen kuin mennään lisäajalle tässä, niin ennen rankkaria paukahtaa Panulle kysymys. Aha. Mikä on Riikan bravuurikappale karaokessa, jota hän laulaa hyvin, hyvin punaisin huulin? Apinamies, Yesterday, Hummani hei, Lapin kesä. Punaisin huulin. Musta hänen viimeksi mielikappaleensa ei ollut aivan kotimainen, vaan vähän tämmöistä kansainvälisempää tasoa. Jotenka apinamies voisi tietysti olla hänen haaveittensa kohde. Mutta mä nyt kuitenkin veikkaisin toi Yesterday. Se olisi ollut se apinamies. Loistavaa. Sä et kerrannut sanoa. En mä usko, että se on liian hieno tunteinen kunni. Selkeästi jo gentleman, että varoo pikkuset, en mä nyt apinamies. Sä tosiaan tykkäät siitä biisistä. Se on aika, siinä on hyvä meininki. Hyvä pohja tuolla. Sinussa on roima alkumiehen voima. Kyllä, joo. Ei Yesterdaytä ei pysty vetämään, mutta apinamies menee ihan nappiin. Se on hieno. Okei, no, sitten Riika. Nolla. Panu tipahti nollille, joo. Ensimmäinen Veskun laulama melodia tytölle. Hän on laulanut tytölle ekan kerran 2-vuotiaana jo, huomaa. Väliaikainen pikkupoika Postiljooni, tukutuko lampaitani vai kippari Kalle? Jahas, ja siis 2-vuotiaana. Tuota. Sanoisinpa, että se olisi tuo... Hetkonen, pitäisköhän mun muuten jakaa tää? Se voisi jopa olla Viksua. Ella. Joo, mulla on aika vähän, mä oon mielelläni, mä voin jakaa nyt tällä hetkellä melkein mitä vaan. Joo, mä voin vähän sua ystävänä näin auttaa täältä. Jos jaetaan tää, niin osaisitko sinä ehkä vastata tähän? No ajatellaan, väliaikainenhan on ohjelmistossa nytkin, mutta olisiko se kuitenkin sit joku lastenlaulu tossa iässä? Mä ehdotan jotain noista kahdesta keskimmäisestä. Eikö me voidaan ihan niinku yhdessä päättää, että olisiko se toi pikkupoika Postiljooni vai tukutuku lampaita? Mä olisin vähän tuohon tukutuku lampaita. Niin. Olisiko se sitten, kokeillaan sitä. Joo. Eli
Tukutukulampaista. Kippari Kalle, joo. Mutta hyvin Riika kyllä lähti hakemaan, ettei tulisi miinuksia sitten niin, enää. Niin, aivan. Ettekö te mukaan nuorina pikkupimuina olisi niinku vaikuttuneita, että 2-vuotias Vesku Loiri laulasi teille, ja se Heili, joka helyt meillä ostattaa, se on vain väliaikainen. Sanakaan ei osannut puhua. Mutta laulu meni loistavasti. Okei, selvä. Ja sitten Veskun on vielä mahdollisuus kartuttaa tiliään. Klassikko elokuva, jota Elina ei ole nähnyt. Mikä klassikoista on jäänyt näkemättä? Amar Gord, West Side Story, Polkupyörä varas ja Kummiset. Jos et ole nähnyt, mä vastaan tämän, niin katso ehdottomasti Polkupyörä varas. Aivan. Uskomaton. Joo. 4 pointtia. Mä katsoin sen ihan muutama viikko sitten ja se on kyllä, mä oon nähnyt sen todella melkein samassa iässä kuin Palladin Saimaan rannalta ja se teki ihan mielettömän vaikutuksen. Se on hieno leffa. No, mulla on ollut kouluajalta asti se ollut lainassa yksi video, vaikka mä yleensä lainan äkkiä palautan, mutta siinä oli, se oli puoli nopeudella äänitetty, mä sain sen yhdeltä opettajalta, niin mä en vieläkään kattonut sitä. Sitten pitäisi kokeilla, joko se nyt toimisi nykyisissä videoissa, ennen kuin mä palautan. Mutta Vesku, loistava intuitio. Sulla on mennyt niinku... Onko se niin, että sun pitää niinku näyttelijänä mukamassa joskus asettua toisen rooleihin vai? No. Niin, varmaan, mutta kyllä tässä nyt on säkää ollut. Mutta jotenkin tämä Polkupyörän varas oli semmoista hyvää säkää myöskin, että mä just sen katoin. Niin, aivan. Se, ja halusin viestittää sulle, että jos et ole nähnyt, niin katso. Kiitos, teen sen, kiitos kyllä. Elikkä näin, Veskun loistavan intuition jälkeen Elinalla -4, Veskulla toinen ääripää 12 pointsia, mutta Panu ja Riika on 0 pisteessä tasassa ja meidän pitää saada teidän välille nyt sitten ero. Ja se tulee sillä tavalla, että kumpi numeerisesti arvaa lähemmäs tähän seuraavaan kysymykseen, niin se jatkaa, se saa pisteen. Ja kysymys kuuluu, kuinka monta koiraa on ollut minulla? Eikö se ole ihme kysymys? Kuinka monta koiraa mulla on ollut? Panu, koko elämäsi aikana. Niin, koko elämäni aikana. Elämäni koirana. Kumi vastaa ensin? Panu aloittaa. 7. Okei. Riika. Mä sanon 4. Se on lähempänä. 4 on lähempänä. 1, vain 1. Tanskandokki Ronja. Hei hei, terveisiä Ronjalle kotiin. Tullaan pian. Näin. Elikkä näin kiperän taiston jälkeen ja kennelliittoaiheisen tietoiskun ohessa Riika ja Vesku jatkaa, mutta sitä ennen iskee sahdin ja viskin jälkeen kauhea kankkunen. Vesku Loiri, Junnu Vainio. Tiedän yhden, joka iskee miehen vaikka kuinka julman. Aivan nostajakin kynsissä sen vaikeroi. Vai laaveen hyökkää ääneti sen takaa jonkun kulman. Minkä kulman? Aavistaa et koskaan sitä voi. Se on kauhea kankkunen. Olen tuntenut kauan sen. Iskee kippuukin sen salaa. Poistuu hetkeksi mun palaa. Se on kauhea kankkunen. Moni poika kehuu nuoruuden. Saan yhtä sekä toista. Kuinka ne on hyvin tähän asti pärjännyt. Mutta kankkusen kun kohtaavat, ei katse enää loista. Kun se onkin tomaateksi silmät pärjännyt. Se on kauhea kankkunen. Aamutuokio taikaa on se. Kiinni vuoteen jalko päästä, kun se tulee, ei se päästä. Se on kauhea kankkunen. Sä luulet, että tutustua mutta vaan jaksat. Lähde silloin minun kanssaan sitä kohtaamaan, kunhan ilta ensin istutaan ja laskun sinä maksat. Saattaa aamu tuoda sulle jotain tullessaan. Tuli kauhea kankkunen, itse kärjäsit seuraansa sen. Älä minua nyt soimaan, voidaan kerätä vain voimaan, kestää kauhea kankkunen.
Kiitos, Vesku. Kyllä se huomaa, että tuommoinen laulu vaatii näyttelijän, että kun ei itsellä ei ole kokemusta tuommoisesta tilanteesta, niin joutuu vaan näyttelemään tämä sen. Joutuu vaan näyttelemään, että tietäisi, mitä kankkunen on. Niin just, no. Se on kyllä totta. Jaha, kolme kysymystä. Kumpi kolmesta kerran enemmän pisteitä pääsee jatkamaan ja yrittämään palkintoja? Sulla oli vähemmän pointseja, niin sä aloitat. Veskusta seuraava kysymys. Onko Veskun paras lapsuuden joululahja ollut mäkisukset vai huilu? Urheilumiehiä, mutta toki huiluhan on myös varmasti rakas Veskulle, mutta sanoisin, että lapsuudessa ehkä sitten mäkisukset. Oikein. Mikä huilussa harmitti? No mä odotin klarinettia ja sain nokkahuilun ja mulla meni pari viikkoa ennen kuin selvisi, että mä en ollutkaan saanut klarinettia. Mutta sitten mäkisukset mä sain sitten oikein toivomuksesta. Okei, selvä. Ja sitten Veskulle. Onko Riikan lempijuoma champagne vai valkoviini? Champagne vai valkoviini? Valkoviini. Täällä lukee kyllä, että se voisi olla tuota champagne. Kyllä se voisi olla. Mutta valkoista sekin on. On. Okei, okay. Selvä. 1-0 tällä hetkellä. Ja Riikalle. Onko Vesku mestarillinen chaivin vai cha-cha-chaan tanssia? Jive vai cha-cha-cha? Siis aivan varmaan niin kuin molemmat luontuu ihan mennen tullen. Mutta nyt valitsen chaivin. Cha-cha-cha. Tilanne tasottuu. Kyllähän sua on monessa leffassakin nähnyt cha-cha-cha-maskelia. On, ja saivattu on, mutta mä voitin tanssikoulussa cha-cha-cha. Eli se menee niin kuin mestarillisesti ja toinen. Ei mä enää osaa sitä pätkääkään. Okei. Ja sitten jatkuu Veskulle kysymys. Putosiko Riikka 2,5-vuotiaana puusta vai putosiko hän mereen? Siis olet varmaan ollut kyllä tuollainen poikatyttö, mutta se... Kyllä sä oot mereen pudonnut. No kyllä! Mistä ne hakee näitä vastauksia? Loistavaa! Mielenkiintoista. Okei, ja homma sen kun jatkuu. Tilanne on 1-1. Onko Veskulla enemmän Suomen mestaruuksia vesipallossa vai käsipallossa? Oi. Vesipallossa hetkonen siis. Vesiurheilut kanssa sitten Veskulla niin kuin hallussa. Mä sanoin, että käsipallossa. No? Vesipallossa enemmän. Vesipallossa olisi enemmän. Nyt mulla menee tosi okay. Hyvä. Hyvä, sitä tulee Veskulla. Tää on tiukkaa nyt. Tiukka. Hetkinen, mikäs tilanne nyt on meidän? 1-1. Onko se 1-1 edelleen? Tasan 1-1, joo. Hyvä. Viimeinen kysymys. Jos Vesku vastaa oikein, menee jatkoon. Jos väärin, niin tulee pikapudotuskisa. Onko Riikan lempijoululaulu Sylvian joululaulu vai Nisse Polkka? Kyllä me tontut tanssiitaan. Siis toihan on kaunis lauto Sylvian joululaulu, mutta jos mennään tuohon apinamiehen, niin kyllä se on Nisse Polkka. Kyllä se olisi ollut Sylvia tässä kohtaa kuitenkin. Joo. Löytyy tämmöistä pientä ristiriitaa kuitenkin. Yes. Okei, tilanne on 1-1 ja nyt on pelin henki se, että se kumpi ekaks vastaa väärin, tipahtaa heti ja sanotaan, että kutten taak, meepä tanssii cha-cha-cha, taikka apinamiestä laulaa. Näin on ja ei tule enää ikään kuin tasoittavaa vuoroparia. Ja eka tulee Riikalle sen takia, että sulla oli vähemmän pisteitä aluksi tuolla. Aivan, mun pitäisi vastata ne oikein. Nyt pitäisi vastata oikein. Ja nyt kysymys kuuluukin, että onko Panu Rajala kyynelehtynyt elokuvassa Ihmisiä suviyössä vai pojat? Ihmisiä suviyössä vai pojat? Paha. Nyt voisi olla niinku ihan kyllä kummassa vaan, mutta minäpä vastaan, että pojat. Menikö oikein? Aivan oikein sanoo Panu Rajala. Paineet lisääntyy. Sun pitää vastata oikein myöskin Riikka, nyt. Paha. Olet pelissä mukana. Ja Veskulle kysymys. Oliko Elinan suosikki joululaulu, tai onko, Varpunen jouluaamuna vai Sylvia joululaulu? No en mä nyt vastaa nytkään tätä Sylvia joululaulua. Varpunen jouluaamuna. Oikein. Yes. Nyt molemmat on mukana. Panokset kovenee. Nyt tulee kaikkien aikojen turnaus. Ja sitten Riikalle.
Käveleekö Panu Rajala unissaan vai puhuuko itsekseen? Kävelee unissaan tai puhuu itsekseen? Tuota. Tekis jotenkin mieli vastata, että puhuu itsekseen, mutta mä vastaan kuitenkin, että kävelee unissaan. Voisit vastannut sen, mikä teki mieli. Voi. Mutta et pudonnut mereen. Pääset tänne Panun viereen. Me jatketaan Veskun kanssa. Kiitoksia. Kiitos, oli loistavaa. Okei, ja näin tiukan taiston jälkeen Vesa-Matti Loiri tavoittelee palkintoa. Sulla on nyt kiinnitys kotimaan hotellipaketti- ja teatterilippuihin. Vastaamalla oikein seuraavaan kysymykseen saat kiinnityksen 32-tuumaseen laajakuvatelkkariin. Eli jos tohon vastaat oikein, katsotaas kuinka käypi. Nauttiiko Riika enemmän takkatulen ääressä istumisesta vai kylvyssä loikoilemisesta? Kylpy, takkatuli. Riika Rasilainen. Takka tulee ääressä istumisesta. Kylpy, se olisi ollut kylpy. Niin. No okei, okay. Ei mitään. Nyt me siis tavoitellaan hotellipakettia, teatterilippuja ja sen semmoista. Siellä väliajalla tarvitaan sahtia viskillä. Näin on. Ja nyt kysymys kuuluukin, että kuka kolmesta puhuu totta kertoessaan jotakin itsestään? Riika aloittaa. Kertokaapas joku soitin, jota soitatte. No kieltämättä viime aikoina jäänyt vähän vähemmälle, mutta kitaraa on soittanut aikoinaan aika paljonkin lähinnä säestysmielessä ja näin, mutta se on vähän jäänyt viime aikoina vähemmälle. Kitara. Selvä. Elina. No mun isäni, joka kylläkin on kuolleena vuodesta 83, niin oli erittäin hyvä puutöissä ja hän teki kaappikelloja ja soittimiakin ja rupesi tekemään kanteleita, jossain vaiheessa pienkanteleita ja 32-kielisiä ja yhden 36-kielisenkin ja jonkun täytyy sitten opetella niitä soittamaan. Sä soitat kannella? Joo. Panu. Mä olen aikanaan ottanut viulutunteja, kai sitten kovasti edistyneet, mutta mä joskus silloin, kun Katri on näillä loputtomilla keikoillaan, niin mä yön yksinäisenä tunteena soittelen viulua Hämeenkyrön pimeydessä. Sahti ja viski ja viulu. Täydellä yhdistelmällä. Kannella. Vastaa kannella. Joo. Aivan oikein. Loistavaa. Mieletön intuitio. Näin. Ja lopputunnuksen sijaan kuulemme Elina Salovaaran soittavan kai muista kannelta, kun rämpytin. Ensi torstaina taas leikin varjolla. Se on moro. Että näin hienoa porukkaa löytyy leikin varjolla 18 joulukalenterin luukusta plus harmaa suolattu juontaja. Ensi torstaina se on moro.